Niin Jiiko, missä oot saanut? Missä? Onks saanut jossain pilloa kasvaspaatelua? Vai? Miss muualla? Bulgaria. Miss muualla? Konto. Miss muualla? En mä oo koskaan ollut Lontoossa. Miss muualla sä oot saanut? No vittu Espanjassa. Entä sitten? Ja Afrikasta vittu Neitelle. Jiiko, sun autot tuo ei ole paskinen kohtelu yleensä. Hei Jiiko, missä oot saanut pilloa? Kerrotko vähän lisää sen Jiiko, kameran? missä oot saanut pilloa? Mä oon sammunut vittu Madagaskarilla. No niin. Mä oon sammunut sinne noiden kilpikonnien kanssa. Oot se vähän huotetaan? Ai! Madagaskarilla on kilpikonni. Jääkö kilpikonni? No vittu kalataan. Terve, terve. Onko se kamera? Joo. Anna mä tän rusinoita. Rusinoita, vittu mä vedän rusinoita kun mä pääsen kotiin. Vedät mihin? Mä en tän perruta kikkelin. Ei käänny. Jiiko, missä oot saanut pilloa? Mä en tän perruta kikkelin. No kyllä mä Keniasta oon saanut. Ja sit mä oon saanut tuolla Sambiassa. Onko se Jiiko joku hyvän tekevä? Onks se Jiiko känni? Onko sulla jotain kummilapsi siellä? Onks se känni? No ei, Mut piikki menee vinoon. Enteri. On muuta hyvä olla. On. Oikein hyvä olla. Kape! No, Ajo vitosella. mitä vitosella? Vitos vaihte. Minkä takia? Ei kulje. No kun menee niin vittu kovaa siellä. Ei se vaikuta siihen. Jiiko, onks se koskaan vetänyt vitosvaihteen? Jiiko, oletko ajamalla? Missä? Olen mä Tukurimäessä. Olen mä lettuin syönyt. Entä pipari? Olen syönyt piparia Roopella. Ok. Mä haluan väittää sun piparia! Kerro vähän lisää kameralle. Se on tärkeää. Onks siinä vittu kamera? Tällä sinä on ollut kaikki. Onks sun kännykän kamera? Oh. No vittu. Ajoa. Ei käydä maistuu. Mennään Tukurimäkeen. Tää video menee YouTubeen. Niin menee. Ai jaa. Mä menen tänne piirään. Kukkuu. Ei tänne ole Tullut käymään. Jiikon iltamat. Jere viedään kotiin. Mitä sehän oikeet menee biisi? Kenen iltamat joutuu? Runkomeen. Jere viedään kotiin. Pikainen turkkaa joku. Tässä on 3 mittaria. Ja tossa on vaihdekeppi. Mä osaan käyttää käsijarrua. Jiiko, koskettiin käsiä. Ollaan siellä Sit mä osaan käyttää CD-soitetta. Mitä muuta se Jiiko osaat käyttää? Taustapeiliä. Mä tekin toisen pinssin kädessä. Taustaveili. Mäkin käytän taustapeiliä. Käinä vois pitää lisäkäinä. Jiiko, onko sun käinen heittävä? No vittu kun saadaan Älä vaan levitä se lastia. Ajoa. Taustapeili! Taustapeiliä hei. Mä olen keskipenkiä. Tossa on lamppu päällä, hei. Laita Roope lamppu pois, ettei häitä. Hyvä. Joo. Mikä toi valo on tuolla toi oranssitalo? Se on toi tokaisena lämpö. Hei, Jiiko, kuin on heilu koko ajan? Vaikka ei saada
No kato, kun ei sada, niin Roopun pitää nyt turhaa päälle. Pistä Rooppu kylkiä pois päälle. Mä oon huomannut niitä, kun mä oon keskittynyt noihin juttuihin. Hei kato, ei ole vielä tästä käynyt, mutta seuraavasta käynyt. Sitten on se valkoinen tiilitalo. Missä on se hummeri pihassa? Mä tiedän, missä Paavo isä asuu. Ja mun toinen on autokalausta. Paavo isoa. Ei saa. Mene kerennys kotiin. Ei. Mä tultiin vaan oikein vähän lisää. Ei Roope käynyt tästä! Onko?